human. Muistakohan mä sen? Mä haluaisin laulaa teille ja soittaa Nakin kanssa semmosen erikoisversion tulevalta levyltä, mahdollisesti löytyisestä kappaleesta. Täällä oli jotain ihmisiä, jotka oli tullut jo viime yönä. Tää on teille. That's rock and roll. Siltä viety neitsyt. Tätä kahden viikon päästä 26, mä oon ikuinen neitsyt. Ainoastaan horoskoopilta.